jotain ongelmia Joni Kinnuselle ja on sitten A-finaalin viimeinen, koska jättää homman ensimmäisenä kesken. Näin tullaan tänne Filippo-hyllylle ja ensimmäisenä tulee kiva päättää kausi tähän näin. Näin tullaan ja hyvä hylly sieltä kärkikuljettajalta. Eli Mika Ruotsalainen, saarijärveläiskuljettaja painaa painelee sitten siellä no otetaan kiinni, se oli Tero Nikkinen, totta kai Tero Nikkinen, ja nyt lisähenkilö numerolla 3 ruotsalainen ja perässä tulee Syy ja tulevatko